tervetuloa seuraamaan. Olen seurannut varsin pitkää ravitsemuksia ja noiden lisäravinteiden tutkimusta. Ja täytyy sanoa kyllä, että sinne ei kovinkaan montaa ainetta jää, jota ihminen tarvitsisi jatkuvasti purkista. Mutta sinkki on tässä poikkeus. Totta kai sitten jollakin yksittäisellä aineella on jonkin tiettyyn tarkoitukseen hyötynsä, mutta tämä on kyllä huomattavan tärkeä luokkaa samassa kuin D-vitamiini. Kaikille tuttua, että iho ja hiuksiin tämä sinkki tärkeä. Mutta vielä tärkeämpi se on aivoille ja meidän immunologialle. Siellä sillä on todella laaja rooli. Miksi ihminen sitten yhtäkkiä nyt tarvitsee sinkkiä, koska ei ole ennenkään tarvinnut. Ei metsästä ja keräilijällä ollut mitään sinkkipurkkia. Juontaa juurissa aika pitkältä. Minun lapsuudessa vielä 80-luvulla vesijohdot olivat itse asiassa pääasiassa terästä. Ja sisällä oli sinkkipäällyste. No sitten tuli kupaariputket. Se on huomattava tekninen parannus. Mutta... Siinä samassa suhteessa ihmisten sinkin saanti putosi siihen kupariin nähden huomattavasti, koska me saadaan kuparia vesijohtovedestä. Kupari-sinkki-suhde on oleellinen. Itse tuo kuparillakin on paljon hyviä ominaisuuksia. Jos sen googletat, niin sehän liittyy moniin välittäjäaineisiin ja ynnä muuta. Mutta ongelma sitten tulee oikeastaan sitten tämän länsimaisen prosessoitun ruokasokeritietin ansiosta, kun tämä kuparia on ylemmäärin, niin se hapettuu. Hapettunut kupari ei ole hyvä vesiputkissa eikä varsinkaan aivoissa. Sinkkiä saadaan tunnetusti näistä mereistä tulevista ääriäiset, ravut, simpukat ja myös hyvänlaatuisessa lihassa on hyvin sinkkiä. Tähän voisi joku esittää kovaa kasvissyöjien kannattaja, että hetkinen, monissa kasviksissa on enemmän sinkkiä tai saman verran. No joo. Siinä on vaan semmoinen ongelma, että kasviksista kokonaisuutena saanti jää vähäisemmäksi, koska keskimäärin ottaen ne kasvien mukana tulevat polyfenolit vaikuttavat negatiivisesti imeytymiseen, koska osa niistä sitoutuu sinkkiin ionisidoksella ja näin ollen se sinkki jää imeytymättä. Moni voisi tähän sanoa, että hetkinen, esimerkiksi versetiini, sehän on pölyfenoli kasvien pinnalla ja sehän parantaa sinkin imeytymistä. Kyllä, se kelatoi sinkkiä, mutta se on edelleen elimistön käytössä. Mutta siis kokonaisuus tässä ratkaisee ja kasvispainotteisella ruokavaliolla etenkin sinkin saanti jää vajaaksi. Mikä alussa oli minulla tuo puhdistamon sinkkivalmiste tuossa kuvassa. Se on 30 mg yhdessä kapselissa ja sanotaan, että 30-50 mg tai jotkut suosittavat 75, mutta ehkä tuo riittävä. Ja etenkin kuntosalia harrastavat miehet tykkää kyllä sinkkiä syödä ja he, jotka muuten haluavat mieskunnosta pitää huolen, koska sinkki pitää mieshormonitasoja korkeammalla. Se on tavallaan luontainen aromataasi estäjä maksassa. Ei pääse mieshormoni muuttumaan estrogeeniksi, naishormoniksi. Katsotaan hiukan tiedettä asian takana. Suomalaisten tekemä hyvää työ. He ottivat 1980 otoksen lapsia ja mittasivat heidän sinkki-kuparin suhteen, tai siis kuparisinkkisuhteen, ja katsovat sitten vuonna 2010, miten he olivat pärjänneet koulutuksen suhteen. Ja yllätys, yllätys, tällä oli aika paljon vaikutusta. Tässä on suomalaisten työstä oleellinen taulukko. Siinä katsottiin kuparisinkkisuhdetta suhteessa siihen, että miten paljon nämä myöhemmin kouluttautu sitten nämä lapset. Ja tässä x-akselilla on tämä kupari-sinkki-suhde. Kun katsotaan näitä, joista tuli kaikkein koulutetuimpia, luokkaa 20 vuotta koulutusta, niin kun katsotte, niin heidän tämä kupari-sinkki-suhde on paljon matalampi.
matala kupari sinkki suhde on hyödyllinen. Pohtivat tähän myös syitä ja toteavat, että tämä sinkki on hermosolujen kehitykselle ja sitten oppimisen kannalta erityisen tärkeä. Ja toisaalta sitten liian korkea kuparipitoisuus verrattuna tähän sinkkiin liittyy moniin sairauksiin, esimerkiksi skitsofrenia ja verenpaine, autismi, lihasväsymys, nivelkivut, päänsärky, lasten hyperaktiviteetti, depressio, unettomuus, vanheneminen, YMS. Sinkillä on hyvin laaja vaikutus ja pitää muistaa sen suhde kupariin. Me ei voida muuttaa sitä, että saadaanko me kupari ja me saadaan sitä juomaverestä. Eli kannattaa korjata tuo sinkin saanti. Yksi varoitus näihin liittyy. Nämä ei ole mitään virallista käypähoitosuositusta eikä virallista asiantuntijamielipidettä. Viime vuosina minusta tuntuu, että nämä käypähoitosuositukset ja viralliset mielipiteet, ne on jotenkin etääntynyt, ne ei enää määräydy ihmisten terveyden perusteella. Niihin on ihan joku muut vaikuttimet. Näytäkään mieluummin etsiä totuutta kuin sitä, että mitä joku professori on jostakin mieltä sen jälkeen, kun on saanut ensin lääketehtaalta merkittävän voitelupalkkia. Okei, kiitoksia, moikka.